Eletään noin 300 vuotta ennen Kristusta ja varakas foinikialainen kauppias, joka tultaisiin myöhemmin tuntemaan länsimaisessa historiassa Xenon kitionelaisena, ajautuu merimatkallaan Foinikiasta Pireukseen keskelleen rajua myrskyä. Xenonin laiva haaksirikkoutuu samalla vieden Xenonin koko omaisuuden Välimeren syvyyksiin. Tästä huolimatta, mahdollisesti kaitselmuksen johdattamana, Xenon selviää ihmeellisesti hengissä ja ajautuu Ateenan rannikolle. Koettelemuksensa kautta hän ymmärtää, kuinka vähän ihminen lopulta hallitsee elämänsä kulkua. Rikas voi hetkessä köyhtyä, terve sairastua, eikä viisaskaan voi täysin hallita kohtaloaan. Loppukädessä universumi ohjaa elämäämme, ja ainoa valinta, jonka voimme todella tehdä, on suhtautumisemme siihen. Tämä näkemys loi perustan stoalaiselle filosofialle. Koska Xenon ei ollut syntyperäinen ateenalainen, hänellä ei ollut lupaa omistaa kiinteistöjä Ateenasta. Tästä syystä hän aloitti filosofisen uransa opettamalla uutta filosofiansa julkisissa tiloissa, erityisesti Ateenan keskustorin pylväshalleissa. Xenonin valitsemat kokoontumispaikat tulisivat myös myöhemmin määrittämään sen, miten hänen filosofinen suuntauksensa tultaisiin historiassa muistamaan. Näistä pylväshalleista käytettiin nimittäin ilmaisua stoa, johon myös Xenonin ja hänen seuraajiensa stoalaisuudeksi kutsuttu ajattelu tultaisiin pian yhdistämään. Stoalaisuudesta kehittyi nopeasti yksi hellenistisen kauden hallitsevista filosofisista suuntauksista. Sen ydinajatuksena on hyväksyä maailman tapahtumat järjen ja kohtalon mukaisesti. Tämän perusajatuksen ympärille kietoutuvat myös stoalaiset näkemykset luonnon filosofiasta, logiikasta ja etiikasta, jotka ovat syvästi sidoksissa toisiinsa. Yksi ensimmäisistä asioista, jotka stoalaisuudesta tulisi tietää, on se, että sen maailmankuva on pohjimmiltaan materialistinen. Stoalaiset uskoivat, että todellisuuden olemus on ainetta, sillä vain aineelliset kappaleet kykenevät muuttumaan tai aiheuttamaan muutoksia. Stoalaiset omaksuivat kuitenkin Herakleitoksen käsityksen maailmankaikkeutta ohjaavasta järkiperiaatteesta eli logoksesta. He olivat vakuuttuneita siitä, että maailma itsessään on järjestynyt kokonaisuus ja että sitä voidaan ymmärtää järjellisen logiikan avulla, koska tämä yksi ja sama logos selittää sekä yksilön inhimillistä toimintaa että koko maailman kaikkeutta. Stoalaisen filosofian mukaan eettinen elämä on rationaalisuuteen pyrkivää. Se on ennen kaikkea edellä mainitun logoksen tunnistamista ja sen järjellistä seuraamista. Kun ihminen käsittää oman asemansa maailmankaikkeuden osana, hän toimii rationaalisesti mukautuessaan tähän ennalta määrättyyn järjestykseen. Vastavuoroisesti tätä kohtaloa vastaan kamppailu on epärationaalista ja loppukädessä vain taistelua korkeampaa järjestystä vastaan. Stoalaiset lähestyvät myös hyveitä, kuten viisautta, oikeudenmukaisuutta, kohtuullisuutta ja rohkeutta järjellisen tiedon kautta. Esimerkiksi rohkeuden hyve perustuu tietoisuuteen niistä asioista, joita ihmisen tulee kestää. Ihmisen moraaliseksi päämääräksi katsottiin täydellinen sopusointu maailmankaikkeuden järjestyksen ennalta asettamien tarkoitusperien kanssa. Tästä syystä stoalaiset myös korostivat etiikassaan luonnonfilosofiaan ja logiikkaan perehtymistä, sillä hyvä elämä on mahdollista vain silloin, kun ihminen ymmärtää, millainen maailma todellisuudessa on. Tämä tekee stoalaisesta maailmankuvasta perinpohjaisesti deterministisen, sillä nykyhetki on ennalta määrättyä ja välttämätöntä seurausta menneistä tapahtumista. Jokainen tapahtuma maailmassa katsotaan siis olevan loppukädessä seurausta meistä riippumattomasta edellisten tapahtumien muodostamasta kausaalisesta tapahtumaketjusta. Jopa koko maailmankaikkeuden taustalla oleva jumalallinen järki, eli logos, tulkittiin olevan pohjimmiltaan ainetta. Tätä selittää stoalaisten platonismista omaksuttu ajatus kaiken perimmäisestä ykseydestä. Tätä käsitystä kutsutaan metafysiikassa yleisemmin monismiksi.
Sen mukaan kaikessa olemassa olevassa on pohjimmiltaan kyse vain yhdestä asiasta. Kaikki havaitsemamme asiat, huolimatta siitä, kuinka irrallisilta ne meille näyttäytyvät, ovat todellisuudessa siis yhtä ja samaa olemusta. Stoalaisten omaksuva materialismi on hyvä esimerkki monismista, sillä siinä kaikki olemassa oleva on pohjimmiltaan yhtä ja samaa aineellista todellisuutta. Stoalaisuuden perustuminen monismiin selittää myös sen, miksi stoalainen logiikka, etiikka ja luonnon filosofia ovat perustavanlaatuisesti sidoksissa toisiinsa. Ne nimittäin ymmärretään saman olemuksen tutkimiseksi. Stoalaisten mukaan koko todellisuus, mukaan lukien Jumala, ihmissielu ja luonto, koostuu yhdestä perimmäisestä substanssista, joka on itsessään sekä aineellinen että järjellinen. Koska stoalaiset hylkäsivät Platonin ja Aristoteleen näkemyksen aistittavan todellisuuden ulkopuolella olevasta Jumalasta, stoalaista jumalakäsitystä on kuvattu panteistiseksi, sillä se hämärtää rajan luojan ja luomakunnan välillä. Mutta vaikka stoalaisuudessa luonto ja sitä ohjaava logos viittaavat samaan asiaan, ne ovat silti erotettavissa toisistaan. Asiat voivat nimittäin olla erillisiä toisistaan ilman, että ne ovat toisistaan irrallisia. Esimerkiksi auringon valo ja lämpö voivat olla erotettavissa toisistaan, tarkoittamatta kuitenkaan sitä, että ne ovat toisistaan irrallisia ilmiöitä. Ne yhdessä ovat auringon energia. Antiikin filosofiaa käsittelevässä teoksessa stoalaisesta teologiasta kirjoitetaan seuraavasti. Stoalaiset kutsuivat luontoa myös Jumalaksi ja katsoivat, että olevaisen luonnetta ei voi ymmärtää viittaamatta jumalallisiin tekijöihin. Maailmanjärjestyksen kauneus, hyvän saavuttama menestys, salamoiden ja maanjäristysten kaltaiset oudot luonnonilmiöt ja tulevien tapahtumien ennustamisen mahdollisuus olivat heidän mukaansa todisteita Jumalten olemassaolon ja vaikutuksen puolesta. He pitivät vallitsevaa todellisuutta parhaana ajateltavissa olevana ja vastustivat epikurolaisia, joiden mukaan vallitseva maailman epätäydellisyys todisti, että jumalat eivät välittäneet maailmanmenosta mitään. Tämä johdattaa meidät panteistisia jumalakäsityksiä kohtaan esitettyyn kritiikkiin. Jos luonnollinen maailma ja hyvä Jumala ovat yksi ja sama olemus, miksi maailmassa on sitten niin paljon kärsimystä ja pahaa? Stoalaiset vastasivat tähän ensinnäkin tulkitsemalla, että kipu ja kärsimys ovat olemassa silkasta välttämättömyydestä, samalla tavalla kuin valo edellyttää pimeyttä. Toiseksi maailman puutteiden ja virheiden katsottiin olevan vain näennäisiä. Myös pahoilta näyttäytyvät asiat tulkittiin kosmisessa kokonaisuudessa saavan lopulta myönteisen merkityksen. Esimerkiksi luonnonkatastrofien ja sairauksien uskottiin olevan hyväksi kokonaisuudelle, sillä ne saattoivat olla meille tuntemattomista syistä joidenkin hyvien asioiden välttämättömiä seurauksia tai edellytyksiä. Koska emme ole kaikki tietäviä, käsityksemme joidenkin tapahtumien pahuudesta perustuu yksinkertaisesti rajalliseen tietoomme niiden lopullisesta päämäärästä ja kokonaisvaikutuksesta. Stoalaisuuden keskeinen oppi, josta se tunnetaan myös nykyajan populaarikulttuurissa ja self-help-kirjallisuudessa, liittyy asenteeseen juuri tätä meistä riippumatonta pahaa kohtaan. Tämän opin mukaan meidän tulisi pyrkiä hyväksymään kaikki tapahtumat, sekä hyvät että pahat, kevyin mielin, sillä tiedämme, että kaikki, mitä tapahtuu, on osa luonnon suurta suunnitelmaa ja tapahtuu lopulta niin kuin kuuluukin. Tästä syystä meidän on tunnistettava ja siirrettävä syrjään voimakkaat tunteemme sellaisista tapahtumista, joihin emme voi vaikuttaa. Näiden tunteiden torjuminen on myös tie mielen rauhaan, joka saavutetaan nimenomaan hyväksymällä maailman tapahtumien tarkoituksellisuus ja väistämättömyys. Stoalaista elämän asennetta on kuvattu kirjallisuudessa seuraavasti. Vain ihminen, joka on saavuttanut täydellisen hyveen ja oppinut hyväksymään kaiken ulkoisessa maailmassa tapahtuvan osana luonnon suurta järjestystä, voi suhtautua kaikkeen kevyellä mielellä.
Hänellä ei ole lainkaan häiritseviä tunteita, eli stoalaisen käsityksen mukaan harhaanjohtavia uskomuksia, joiden mukaan ulkoisessa maailmassa tapahtuu tai voisi tapahtua jotakin, joka ei olisi parasta tai joka voisi vaikuttaa elämän onnistumiseen. Stoalaisten korostama sisäisen rauhan riippumattomuus ulkoisista tapahtumista on todennäköisesti yksi syy siihen, miksi oppisuunta nousi suosioon Rooman keisareiden keskuudessa, jotka joutuvat kohtaamaan jatkuvia sotilaskonflikteja. Keisari Augustusta ohjasi stoalainen Arius Dynymos ja keisari Neroa puolestaan Seneca. Tunnetuin stoalainen Rooman keisari oli kiistatta kuitenkin Marcus Aurelius. Hänen valtakautenaan Rooma kohtasi lukuisia haasteita, kuten poliittista epävakautta sekä barbariheimojen hyökkäyksiä. Tästä huolimatta Marcus Aurelius ei ollut ainoastaan menestynyt sotilasjohtaja, vaan myös syvällinen filosofi, joka piti kirjaa ajatuksistaan. Hänen kirjoituksensa ovat täynnä pohdintoja kuolevaisuudesta, elämän lyhyydestä ja siitä, kuinka ihminen voi löytää rauhan ja merkityksen epävarmassa maailmassa. Elämänsä loppuvaiheessa hän kirjoitti tunnetun itsetutkiskelunsa, mahdollisesti keinona säilyttää mielenrauha ja tasapaino epävarman maailmantilanteen sekä henkilökohtaisten vaikeuksien keskellä. Ihmiset etsivät itselleen vetäytymispaikkoja, maataloja, merenrantoja ja vuoria. Missään muualla ihminen ei voi vetäytyä suurempaan rauhaan eikä vapaammaksi huolista kuin omaan sieluunsa. Tyyneys ei ole mitään muuta kuin mielen hyvä järjestys. Nämä sanat tuovat meidät johtopäätökseemme. Aivan kuten Xenon avuttomana Välimeren myrskyssä tai kuten Marcus Aurelius poliittisen paineen alla, elämme maailmassa, joka on täynnä epävarmuutta ja poliittista epävakautta. Saatamme kokea pelkoa tai ahdistusta siitä, kuinka vaikutusvaltaiset ihmiset voivat yhdellä päätöksellään määrittää huomisemme suunnan. Tai ehkä viime vuosien kokemukset ovat saaneet meidät menettämään luottamuksemme johtajiimme tai esikuviimme. Tämä on saanut meidät etsimään selkeyttä, tasapainoa ja järjestystä. Etsimme johtajia ja pelastajia, tietä pois kaauksesta ja olemme valmiita takertumaan henkilöihin, jotka kertovat meille omaavansa ratkaisut ongelmiimme tai nykyiseen maailmantilanteeseen. Meidän on kuitenkin oltava tarkkoja siinä, keitä seuraamme ja kuuntelemme. Stoalaisuudessa ei nimittäin ole kyse hienoista autoista, suosiosta tai rahallisesta ja seksuaalisesta menestyksestä. Stoalaisuus on nimenomaan riippumattomuutta näistä asioista. Hyvä elämä perustuu hyveiden harjoittamiseen, ei rikkauteen, valtaan tai maineeseen, sillä hyveellinen elämä on arvokasta itsessään. Kaikkeen tähän liittyy luottaminen maallisten johtajiemme sijasta Logoksen säätämään järjestykseen sekä nöyrä asenne omaan ennalta määrättyyn kohtaloomme. Ja tämän ajatuksen Marcus Aurelius kiteyttää seuraavasti. Mitä ikinä sinulle tapahtuukin, se oli valmisteltu sinua varten iankaikkisuudesta asti, ja syiden seuraukset ovat iankaikkisuudesta asti kutoneet olemuksesi lankaa ja kaikkea, mikä siihen liittyy.